sitten Mihail Schumacher. 30 ykkössektorin jälkeen Wurtzin aikaa perässä. Ja tuo ykkössektori mennään siis noin 30, vähän päältä 30 sekuntia sitten, kun se mennään 32, kun mennään oikein kovaa. Ja ne on sellaiset suhteellisen tasaiset noin sektorit. Ja miten sekin, jos katsotaan tuota Istanbul Parkin rataa samalla kun Schumilla toinen sektori leikkautuu. Ja siinä mennään nyt sitten muuten jo kärkivauhtia, eli reilu kymmenyksen nopeampi. Mikä näistä sektoreista voisi olla ehkä se kaikkein haasteellisin? Kyllä kai se on melkein tuo keskisektori, vaikka täytyy sanoa kyllä, että kyllä ekakin on aika syherö mutta johtuen juuri siitä, että tuossa keskisektorilla on toi 8 mutka ja jos sen onnistuu vetää hyvin, niin silloin on aika vahvoilla.